Jämsän kaupungin senioriasumisen kehittämishanke. Hankkeen tarkoituksena oli ennakoida ja varautua väestön ikääntymiseen sekä erilaisten asumisvaihtoehtojen kasvaneeseen tarpeeseen. Hankkeen toteutus oli osa Jämsän kaupungin strategian hyvän asumisen tavoitteen toimeenpanoa. Hankkeen rahoittajana toimi ympäristöministeriön ikääntyneiden asumisen toimenpideohjelma yhdessä Jämsän kaupungin kanssa. Hanke perustui osallisuuteen ja yhteiskehittämiseen. Hankkeen projektipäällikkönä toimi Piritta Koskinen, jota kävin haastattelemassa tähän tehtävään. Hankkeen vastuuorganisaatio oli Jämsän kaupunki. Hankkeessa työskenteli projektisihteeri, joka oli osa-aikainen työntekijä. Kaupungin vuokrataloyhtiö Kiinteistö Oy Jämsänmäen toimitusjohtaja kuului myös ydintiimiin. Hankkeessa toimi myös ohjausryhmä, joka seurasi etenemistä, viesti hankkeesta taustayhteisöissä ja käsitteli maksatukset. Tavoitteista. Mielestäni tavoitteiden laajuus kehittämistarpeeseen nähden oli hyvä ja toimenpiteitä oli paljon. Tavoitteet ja toimenpiteet olivat monipuolisia ja asiakaslähtöisiä, jotka auttoivat hankkeen tavoitteisiin pääsemiseen ja toiminnan juurruttamiseen. Ja sitten mennäänkin näihin tavoitteisiin. Tavoitteet oli siis ikääntyneille suunnatun ja soveltuvan asuntokannan tarjonnan parantaminen, asumisviestinnän kehittäminen ikäihmisten tietotarpeiden mukaiseksi sekä kiinteistön omistajien ja asukkaiden asuinympäristön ikäystävällisyyden parantamisen tukeminen. Toimenpiteet ja tuotokset, Jämsän alueen ikääntyneille soveltuvan vuokra-asuntotarjonnan kartoitus, asuntojen ikäystävällisyyden arviointiin osallistava yhteiskehittämisen työkalu- ja pisteytysmalli, esteettömyyskatselmukset, kiinteistöomistajille esteettömyydestä toimenpidesuoritus, riittävän esteettömän asunnon löytämiseksi verkkopohjainen valintatyökalu, kaupungin verkkosivuille tietopankki senioriasumisesta, esteettömyydestä ja korjausavustuksista. Osuuskuntamallia käyttämällä uudiskohteen valmistelu, joka on suunnattu ikääntyneille. Infotilaisuudet. Hankkeen ohjelmat ja linjaukset. Jämsän hyvinvointisuunnitelman kuntastrategiassa on linjauksena muun muassa strategisia tärkeitä tekijöitä. Hyvä asuminen sisältää yhteisöllisyyden ja ympäristön. Kuntalain mukaan asukkaiden hyvinvoinnin edistäminen, alueen elinvoiman edistäminen sekä asukkaiden palvelujen järjestäminen taloudellisesti, sosiaalisesti ja ympäristöllisesti kestävällä tavalla on kunnan tehtävä. Keskeinen rooli kunnilla ikääntyneiden asumisen kehittämisessä nyt ja tulevaisuudessa. Ikääntyneiden asumisen toimenpideohjelma 2020-2022. Ikääntyneen väestön sekä yhteiskunnan kannalta tärkeä ikääntyneiden kotona asumisen tukeminen liittyy muun muassa asukkaiden toiveisiin ja itsemääräämiseen. Laki ikääntyneen väestön toimintakyvyn tukemisesta sekä iäkkäiden sosiaali- ja terveyspalveluista. Suunnitelma ikääntyneen väen tukemiseksi hyvinvointialueen suunnittelussa on painotettava muun muassa kotona asumista ja kuntoutumista edistäviä toimenpiteitä. Hankkeen kehittämistyön tavoitteena oli yhteiskehittäminen, joka oli hankkeen perustaminen. Kaikki toimenpiteet, joita hankkeessa tapahtui, toteutettiin vuorovaikutuksessa ikäihmisten ja heidän kanssaan toimivien tahojen kanssa. Paremmat asuinolot ikääntyneille, erilaisten asuinvaihtoehtojen tarjonnan edistäminen. Ohjelma tukee myös kuntia ja kuntayhtymiä ikääntyneiden asumisen ennakoinnissa ja varautumisessa sekä asuinolojen ja ympäristöjen parantamisessa. Asuntotarjonnan parantaminen, joka parantaa myös asukkaiden elinoloja. Sosiaalialan kehittämistyön edellytyksiä ovat kansalliset strategiat ja toimeenpanosuunnitelma sekä tiedon tuottamisen käytäntöihin, tiedon hyödyntämisen ja vaikuttamistoiminnan toimintamallien yhdenmukaistaminen. Toteuttamisen
tapojen ja tiedon tuottamisen menetelmien yhtenäisyys ovat tärkeitä. Rakenteellisen sosiaalityön sisällön ja käsitteiden selkeys, koulutus, osaaminen, resurssien osoittaminen, työn merkityksen ja näkyvyyden parantaminen sekä mahdollisia haasteita varten lainsäädännön tarkkuus. Haastateltava hanketyöntekijä kertoi, että kehittämistyö edellyttää työntekijältä, että hän on kehittämisintoinen ja innovatiivinen, osaa keskustella, herättää keskustelua ja nostaa kysymyksiä, osaa ajatella tuoreella tavalla, kerää monipuolisesti tietoa eri aloilta ja osaa toimia yhteistyössä verkoston kanssa, osaa ajatella laaja-alaisesti, tekee yhteistyötä eri alojen tekijöiden kanssa ja eri näkökulmien saamiseksi. Yllätysten sattuessa suunta voi muuttua. Jos joku asia ei onnistu, niin pitää olla valmis muuttamaan suuntaa. Osallistaa asiakkaita ja kuuntelee heitä, sillä tieto ja tarve tulee asiakkailta. Käytännön kehittämistyö. Hankkeessa toteutettiin ikäihmisten ja heidän kanssaan toimivien tahojen kanssa kaikki toimenpiteet. Luotiin appi, joka auttaa vuokralaisia. Appista löytyy muun muassa kaikki tiedotteet ja ohjeistukset asumiseen liittyen. Avattiin palveluprosesseja ja lähdettiin sujuvoittamaan niitä. Vanhus- ja vammaispalveluiden kanssa kokoonnuttiin työpajoihin palveluprosessin nykytilan selvittämistä varten sekä prosessikuvauksia laadittiin. Näiden avulla kehittämistä vaativat asiat löytyivät. Pienillä toimenpiteillä onnistuttiin kehittämään Jämsänmäen vuokrausprosessia helpommaksi ja suoraviivaisemmaksi. Vanhuspalveluissa palveluprosessi kuvattiin kaavioina, jonka avulla saatiin selvyys, mitä prosessiin liittyy, miten asiakasta palvellaan ja mitä tarvitaan. Asiakkaiden palvelu helpottuu ja sujuvoituu, kun palveluprosessi on selkeä. Toiminnan juurruttamisesta. Tehtiin esite Jämsän kaupungilta, jolla houkutellaan asukkaita ja tiedotetaan tarjonnasta. Kohennettiin ihmisten mielikuvaa oikeanlaisella mainonnalla ja esille tuonnilla, ettei ole käsitys siitä, että asunnot ovat vain huono-osaisille. Asiakastarinat tyytyväisistä asukkaista, positiivisia asioita vuokra-asumisesta sekä Jämsänmäen asukkaana viihtymisestä. Uusi toimintamalli Jämsänmäelle, jossa kartoitetaan esteettömyyden tarve. Esteettömiä asuntoja on enemmän jatkossa tarjolla. Toimintamalli, jossa tarjonnan esteettömyyttä kartoitetaan arvioimalla ja pisteyttämällä, on tavoitteena jakaa muillekin kiinteistöomistajille. He voivat myös arvioida vertailukelpoisesti omien asuntojensa esteettömyyttä. Kiinteistö Oy Jämsänmäen toiminnan vahva kehittäminen hankkeen myötä. Rakentumassa on toimintamalli, jonka avulla kaupungin vuokrayhtiö voi kehittää asuntokantaansa ja vastata ikääntyneiden asumistarpeisiin tällä hetkellä sekä tulevaisuudessa. Vuokrausprosessin sujuvoituminen on jo alkanut, joka vaikuttaa pikkuhiljaa kustannustehokkuuteen ja asiakkaan palvelukokemukseen. Hankkeen avulla saatiin kaupungin viestinnässä aikaan laajempi positiivinen kehittämiskierre. Asuntokannan ikäystävällisyyden vahva kehitys Jämsänmäellä menossa, viestinnässä sitä tuodaan myös esille. Yhteistyö ja osallisuus. Hankkeessa koitettiin löytää aktivointikeinoa asiakkaiden osallisuuden kehittämiseen eri toimenpiteissä. Toteutettavuusselvityksen aikana positiivisesti yllätti ikääntyneiden innokkuus osallistua työpajoihin, kyselyihin ja palvelumuotoilutehtäviin. Tärkeäksi osallistujat kokivat sen, että heidän ajatuksiaan ja toiveitaan kuunnellaan. Asiakasymmärryksen ja dialogin luomisen kannalta koettiin, että erilaiset yhteiskehittämisen tavat ovat tärkeitä ja niiden avulla voidaan myös kuroa kuilua kaupungin ja asukkaiden sekä muiden sidosryhmien välillä umpeen. Yhteistyö ja osallisuus on toteutettu yhteistyössä kaupunki- ja vanhus- ja vammaispalvelut, maankäyttö ja elinvoima, KOY Jämsänmäki ja vanhusneuvosto, Jämsän vanhaintuki ry, Jämsän seniorit ry, muut yleisötilaisuuksiin osallistuneet järjestön edustajat, Jämsän terveydestä, hyvinvointitori ja fysioterapia,
Gradia Jämsä, sosiaali- ja terveysala, Ihana hanke Jyväskylästä, ympäristöministeriön hankkeiden vertaistukiryhmä, vanhusneuvosto, testausryhmä ja infotilaisuus sekä seniorimessuille osallistuneet toimijat. Kehittämisen lähestymistavat ja menetelmät. Mielestäni hankkeessa kehittämisen lähestymistapana oli konstruktivismi. Hankkeessa oli yhdessä tekemistä, osallisuutta, oppimista ja jatkuvaa reflektointia. Hanke toteutettiin usean toimijan kanssa yhteistyössä ja siinä osallistettiin ikäihmisiä koko hankkeen ajan. Kehittämiselle on ollut selkeä tarve, jonka vuoksi tämä hanke on lähtenyt käyntiin. Hankkeen projektipäällikkö kertoi, että hankkeessa lähdettiin liikkeelle unelmoinnista, jolloin kaikki oli mahdollista. Kuitenkin pian päädyttiin realismiin. Menetelminä hankkeessa käytettiin osallistamista ja keskustelua sekä erilaista vuorovaikutusta. Hanke pohjautui paljon näihin. Ammattiopisto Gradian kanssa sekä vanhusneuvoston kanssa tehtiin konkreettisia testejä ja esteettömyyslomakkeet. Osallistamisen ja käytännön kautta tehtiin paljon asioita. Asiakasosallisuuden näkyminen. Hankkeessa asiakasosallisuus näkyi koko prosessin ajan. Hanke perustui osallisuuteen ja yhteiskehittämiseen ja toimenpiteet toteutettiin ikäihmisten ja heidän kanssaan toimineiden tahojen kanssa. Luotiin asiakaslähtöinen, monistettava ja konseptoitava työkalu, jolla selvitetään ikääntyneille sopivia asuntoja nykyisessä asuntokannassa. Tulevien asuntojen suunnitteluun osallistuivat eri käyttäjäryhmät, esimerkiksi liikuntarajoitteiset. Asukastyytyväisyyskyselyt Jämsänmäen toiminnan ja asumisviihtyvyyden kehittämiseksi sekä toteutettavuusselvityksen aikana ikääntyneet osallistuivat työpajoihin, kyselyihin ja palvelumuotoilutehtäviin. Koettiin, että yhteiskehittämisen erilaiset tavat toimia ovat loistavia asiakasymmärryksen ja dialogin välineitä. Ja tässä sitten viimeisenä vielä lähteet, joita on tässä tehtävässä käyttänyt.